No mut vittu tapettiin kun mä vittu! Vittu nää on vitun vammaisia homoja saatana! Joo, eikö luauta oleta auki? Tapa se! Tapa se! Mä vaan mietin, että ois parahkaa. Sä tulit tänne tanssiin, mä tulin tänne poda ja pane itteni ja sut tikkiin. Oot kuullut mikki, tartu mun mikkiin. Iso dikki, iso pikku podareil. Hei mennääks, salin kautta hodareil. Ei kelpaa, vedä rahkaa, vedän yön yli vaikka muutti pahtaa. Mies kun patsas, sixpacki vatsa. Tunteen penkkiä, vedä mun lenkkiä. Annatko maistaa? Saako nuolasta? Tekee mieli jotain muutakin kuin suolasta. Mä vaan mietin, että ois parahkaa. En tiedä parempaa toista safkaa. Haba kasvaa sun pakara rasvaan. Housussa kasvaa, mut minkä sille mahtaa? Vedän rahkaa enemmän kuin käteen. Vedän rahkaa enemmän kuin sä teet. Vedän rahkaa, kotona rahkaa. Salilla rahkaa, sängyssä rahkaa. Tulee. Mä tiedän, vittu mä oon ruuma. Vittu mä oon ruuman sillä oikeesti. Vittu se sai